Tänään rakennamme pajupillin. Nyt löysin tuolta erään puron varresta pajua. Saa nähdä minkälaista tämä nyt sitten on pajupillin tekoon, mutta kokeillaanpas, miten se onnistuu. Eli rakennamme pajupillin. Jep, eli täältä pitää nyt katsoa näitä tämmösiä oksanko ne on paikkoja, missä niitä olisi kaikkein vähiten. Eli tuossa on, sitten tää osa onkin aika vapaa, eli tuosta aloitetaan tää pajupilli ja tehdään siihen tuo suuosa. Taisi olla vaikka teräväkin tuo puukko tietysti. Tääpä on niin helkatin terävä, että pakko turvallisuussyistä vähän tylypistää sitä, ettei iske mahaa. Noin. Aika kovaa puuta nytten tämä, ja sitten tehdään tähän tää suuaukon tämmönen suoristus, ihan niin kuin pilleissä on yleensä, eli tuommoinen. Tämmönen tulee tästä tuota, taas on näitä perhana kavereita täällä, itikoita. Ja tehdään sitten tuo kolo, äänikolo, tuossa on tuommoinen pykimä tuossa. Niin tehdään siihen kohtaan. Se ei häirihä nyt sitten meidän tuota kuoren irrotusta. Ja sitten tänne jonkun matkan päähän katkaistaan tää kuori. Noin. Eli tässä meillä on nyt sitten niinku alkuvalmistelut tehty. Nyt meidän pitää saada tämä kuoriosa tästä pois. Ja huomasin tuossa juuri, että nyt minä lähdin tekemään väärää suuntaa. Eli katsottaisiin, miten tämä onnistuu. Täältä näyttää olevan paksumpi kuin täältä, mutta katsotaan. Eli nyt tämä pitää kastella. Ja ainahan on mukana suu, jos saa kasteltua. Noin, se on kostutettu. Minulla tässä paperia on. Niin. Ja nyt koputellaan varovasti tuota kepakkoa. Noin. Nyt tää lähtee tästä. Elikkä se pyörähti ympäri ja noin. Saatiin kuoriosa pois. Ja tässä meillä on tämä puuosa. Kuori ja puu. Ja seuraava toimenpide meillä on tehdä tämä
musiikkiaukko tästä isommaksi, eli sitä lähdetään nyt työstämään. Eli niin kuin nokkahuilussa tai monessa muussa huilussa on tämä sointiaukko, niin myös pajupillissä on sointiaukko. Mitä isomman siitä tekee, sitä matalempi ääni. Ja tietysti tuo, niin tämä sointiaukko kuin sitten tämä aukko merkitsee siinä, että mitenkä tämä soi tämä pilli. Noin. Nyt ei tehdä vielä tuon isompaa siitä. Ja sitten meidän pitää tehdä tähän tuota, tämä tuli vähän vinoa, pitää oikastettua. Noin, niin se soi paremmin. Tehdään vielä sitten, että pystytään puhaltamaan, niin tuosta otetaan äänen kululle vuolastaan reikä. Ja katsotaan nyt, saatiinko myös soiva peli. Tyrkätään kuori takaisin. Ja koitetaan. Ne soi. Elikkä meidän pitää tätä sointiaukkoa nyt korjata tästä. On vielä ihan vinossa. Eli tätä reunaa isonnetaan. Ihan pikkusen otin tuosta vielä tuota puhalluspuolta. Voi vaan lähtis halkeamaan tämän kuori. Taitaa olla liian iso tää. Joo, tää alkaa haleta tuon perhana. Tehdäänpäs vielä tätä vähän isommaksi. Noin. Meillähän soi pajupilli. Näin näppärästi teet pajupillin. Ja pajujahan kasvaa pitkin Suomea jokien, järvien, vesistöjen äärellä yleensä. Ja tuota, se on semmoinen puu, että ei tarvii yhtään murehtia, jos sen katkaisee. On nimittäin tuota, niin uusiutuvaa luonnonvaraa tuo paju, että semmoista. Sitähän voisi jatkaa sitten tehdä tänne päin myöskin tuota viiltoa ja sinne sitten tuota sormille. Sormille tuota reijät, että saisi eri korkuisia ääniä. Näin. Ja nyt snikkaroi pajupillin. Nyt seuraavaksi sitten kato vaikka tuo filmi. No moro.